TPS-puolustajats nettisivulla julkaistun tiedotteen mukaan valvontaa suorittanut poliisipartio pysäytti ajoneuvoa kuljettaneen anttalaisen viime viikonloppuna. Viranomaiset ovat asettaneet anttalaisen väliaikaiseen ajokieltoon. Halusin tulla itse tämän asian kanssa avoimesti julkisesti esiin ja kantaa vastuuni. Olen tehnyt karmean virheen, jota häpeän älyttömän paljon, toteaa anttalainen ja jatkaa. Haluan pyytää myös julkisesti anteeksi TPS:n organisaatiolta, yhteistyökumppaneilta, joukkuekavereiltani ja koko TPS-yhteisöltä. TPS kertoo käsittelevänsä seuran sisäisesti tapahtuneesta aiheutuvat kurinpidolliset jatkotoimenpiteet. Luonnollisesti suhtaudumme tähän asiaan äärimmäisellä vakavuudella, mutta samanaikaisesti haluamme tarjota Aleksille myös tukemme, TPS:n toimitusjohtaja.